Ja sitten toki mä oon tosi romanttinen ja runoilija, niin se ajatus jotenkin, että on joku semmoinen joki, missä jotenkin silleen, että kaikki voi niinku ammentaa sinne ja vähän niinku heittää messiin sinne, niin se jotenkin, että se ei tyrehtyisi. Vaan se niinku... Mä oon Onneli Erhamo ja mä teen kulttuurialalla on tehnyt töitä viimeiset plus 10 vuotta ja tuottajana ja taiteilijana. On runoilija ehkä ensimmäisenä kaikista näistä asioista, mutta sitten mä opiskelen myös ympäristöhoitajaksi ja tavallaan aika paljon sieltä tuon mukanani. No se on aika fragmentaalinen, koska se on niin kuin, nimenomaan se sijoittuu monelle eri vuodelle, mutta varmaan aika myös perinteinen esikoisteos, vähän semmoinen, että siinä on aika paljon kaikkea, mutta ehkä semmoinen tematiikkana siinä on vähän semmoinen niin kuin binäärin hylkääminen ja semmoisen niin kuin tavallaan aika semmoinen niin kuin julkisesti semmoisen oman jonkun identiteetin käsitteleminen ja sitten niin kuin jälkeen jättäminen voisi olla semmoisena, niin kuin, että sieltä kaikista niistä vuosista niin kuin se yhdistää niitä lukuja keskenään. Mutta sitten se on myös siinä on paljon niin kuin kuvataidetta ja valokuvia ja mä oon käyttänyt pitkään kuitenkin alter egoa töissä, niin sitten kun tuli toi kirja, että se oli vähän semmoinen syvään päätyy meneminen, että mä kirjoitin kirjan mun omalla nimellä ja laitoin siihen paljon mun kuvia ja mä en ole aikaisemmin kirjoittanut mitään niin kuin henkilökohtaisia juttuja, niin sitten mä myös puhun tosi henkilökohtaisista asioista siellä, että se oli vähän semmoinen oma kuva ehkä tai joku tommonen. Yleisesti ottaen ehkä silleen niin kuin isoina inspiraatioina on toiminut niin kuin, surrealismia, anarkismia, ehdottomasti queer-taiteilijat, että niin kuin muut queer-taiteilijat ja feministitaiteilijat. No isompana niin kuin, inspiraation lähteenä on ollut vuosia mulle semmoinen taiteilija kuin Claude Cahun, joka oli semmoinen 1900-luvun alussa toiminut surrealisti queer-taiteilija, jota varmaan siis oman aikalaistensa misogynistisessä surrealistipiirissä ne on ollut jotain saffolaisia, että niin kuin aika rajattua ehkä se tulkinta, mutta sitten hänestä on kirjoitettu niin kuin tutkimuksia ja tälleen, niin miten se ehkä nyt tulkittaisiin, että on ollut semmoinen niin kuin hyvin vahvasti ei-binäärinen ja semmoinen gender fluid taiteilija, joka on myös niin kuin siinä omassa taiteessaan niin kuin rikkonut tavallaan sitä, vaikka just, että on tehnyt, no toki että on kuullut niin kuin surrealistipiireihin, mihin nyt kuuluu lähtökohtaisesti, että medioita niin kuin sekoitetaan, mutta että tehnyt just valokuvaa, esseitä, runoutta ja kollaaseja ja tollaisia. Ja sitten myös, että on ollut niin kuin poliittinen aktivisti siinä taiteessaan, niin se on ollut mun ihan ehdoton, tai siis ihan niin kuin semmoinen ensisijainen niin kuin, inspiraation lähde ja sitten varmaan semmosia, niin kuin yksi semmosista, kun miettinyt just sitä, että haluatko sitä julkaista jotain ja se suhde siihen omaan nimeen ja huomio on ollut ristiriitainen, niin sitten se, että muistan, vaikka kun mä oon löytänyt hänet ja sitten mä vaan mietin, että ei vitsi, että jos se ei olisi julkaissut näitä juttuja, että se olisi ihan tosi kurjaa, että koska sitten 100 vuotta sen jälkeen, kun se on tehnyt niitä juttuja, että se vaan voi jossain niin kuin ihan random paikassa yhtäkkiä inspiroida jotain niin kuin tekijää 100 vuoden päästä, niin sitten se oli ehkä semmoinen, mitä mä ajattelin, että mä haluaisin kanssa, että olisi mahdollista. Mutta ehkä mä muistan tosi vahvasti sen, kun korona iski, ja mulla oli toi käsikirjoitus tosi hyvässä vaiheessa, ja se oli niin kuin valmis. Se oli tapahtunut aika silleen, mä olin 2018-2021 tavallaan. Mä olin vähän niin kuin eläköidyin kulttuurialalta ja henkilökohtaisista syistä, ja sitten tavallaan se kirja syntyi sit siinä vähän niin kuin sivussa. Mutta mä en niin kuin esiintynyt oikein missä. Mä tutin vaan muutamia tapahtumia ja sitten tuli korona ja sitten tämmöinen queer poetry jam, mitä mä olin kuitenkin joka vuosi tuottanut, niin sitten se ei pystynyt tietysti tapahtumaan, koska kaikki lakkas. Ja silloin kun mä oon alkanut sitä tuottaa joskus 2015-2016, niin Cahun oli tosi iso, niin kuin, se oli semmoinen, niin kuin, että jotenkin se, tai kun mä oon löytänyt hänet, se niin kuin muutti jotenkin semmoista, jotain se vaan, se oli niin valtava semmoinen jotenkin tämmöinen tyyppi, joka muutti ehkä näkemystä siitä, että mitä voi tehdä ja miten voi tehdä. Ja nimenomaan se semmoinen, että se sen oma niin kuin tavallaan kulttuurihistoriallinen asema, missä se teki, ja semmoinen niin kuin rohkeus ja kaikki tämmöinen. I'm here to exist. You wanted to break the binary inside, you then have to face me.
And here I am, dressed in armor, with you, without you. Sitten se kirja tuli ja sitten tuli kustantamokin ja kaikkea tällaista ja silloin mä tosi paljon just mietin sitä, että musta olisi tosi liikuttavaa, mikä on jo tavallaan käynytkin ja se on ollut hämmentävää, kun joku nuorempi ihminen on tullut sanoa, että Bebete on ollut tosi tärkeä ja että kiitos, että sä kirjoitit sen, koska omassa queer-identiteetissä ja taiteilijana, niin se, että niinku, mä oon kiitollinen siitä, että se on ollut niin, mutta se on ollut aika välillä yksinäistä tietyllä tavalla varmaan jokaiselle tekijälle, että se sun tuki ja se sun yhteisö on jossain paperien välissä olevia ihmisiä, jotka koki tosi kurjia kohtaloita pahimmillaan ja näin. Ja se niinku tavallaan, mitä tuossa Bebetessäkin mä niinku alleviivaan, on just se, että nyt kun me eletään sellaista aikaa, missä että kun me katsotaan taakse, niin me nähdään sellainen fragmentaarinen niin sellainen queer-kulttuuri siellä, missä ne niin kommunikoi keskenään, mutta ne ei ole, koska keitä on julkaistu, niin eniten miehiä ja niin valkoisia miehiä ja näin poispäin, ja niin tavallaan sinne uponnut niin paljon sellaista, että ne ei voinut keskenään kommunikoida toistensa kanssa, niin sitten se, että niin nyt me tässä hetkessä, koska me ollaan enemmän kuin koskaan kukaan muu sukupolvi yhteydessä niihin aikaisempiin toimijoihin ja tämmöisen niin kuin ison kirjon kautta nimenomaan niin kuin eri taiteiden ja ihan minkä tahansa, ei se tarvitse olla taiteiden, se voisi olla niin kuin siitä, että on jotain remonttilafkoja, jotka on queer tai mitä vaan se olisi, mutta me ollaan niin kuin yhteydessä siihen menneeseen ja sitten me ollaan yhteydessä toisiimme. Ja sitten mä uskon kuitenkin, että niin kuin tavallaan koronan aikana tuli tosi mielenkiintoisia julkaisuja nimenomaan semmoisesta niin kuin yhteisöllisyydestä ja siitä, kun se katkee ja miten sitä ylläpidetään. Niin sitten se tuntuu vaan jotenkin siltä, että ehkä jos mulla on niin kuin mahdollisuuskaan antaa kenellekään niin kuin pienikään semmoinen niin kuin tunne, että okei, että joku muukin on niin kuin tuntenut näitä tunteita ja että mä en ole yksin, niin sitten se oli jotenkin se semmoinen niin kuin isoin ja painavin syy, miksi mä halusin tehdä ton. I do feel sorry for them. They are hurt. They truly try to be. But it's difficult when you're queer, odd and strange. Mä ehkä henkilökohtaisesti ajattelin, että mä vien sen vielä silleen, niin kuin pidemmälle, niin kuin, että mä niin kuin oikeasti annan mun omat kasvot myös sille. Että siellä on vaikka yksi sellainen teksti, mikä käsittelee niin kuin nimenomaan naiseutta ja sellaista oletettua naiseutta. Ja sitten jos sä oot queer-kehossa tai niin kuin, ei-binäärisessä tai transkehossa, ja sitten sulle niinku asetetaan ne raskaat roolit, niin sitten se fiilis, kun sä löydät jotain, niin kuin vaikka muistan, kun mä oon löytänyt kahunin, että se fiilis, että on vaan sellainen niinku hengähdys, että joku, ja kahun nimenomaan teki omilla kasvoillaan ja niinku tosi rohkeita semmoisia töitä ja silleen itsettömästi. Ja niinku itseään haastaen myös aina tavallaan, että kenelle mä kirjoitan ja miksi mä kirjoitan, niin sitten tavallaan se ajatus siitä, että mä annan tämän mun lihan jotenkin tähän, että sitten joku voi vaikka olla silleen, että tässä on jotain samaa kuin mussa tai tässä on jotain tosi eri kuin mussa, mutta mä saan kiinni tästä, niin se tuntuu ehkä enemmän semmoiselta niin kuin vähintä, mitä voi tehdä tavallaan. Eikä siis, mä en todellakaan ajattele siis, niin kuin, että pitäisi olla julkaisu, missä kaikkien joidenkin on omat naamat tai omat kokemukset, mutta itselle se tuntui nimenomaan, kun on ollut tosi piilossa niin kuin, ja alter-egojen takana, niin se tuntui vaan siltä, että mä voin vaan niinku hyljätä tämän tavallaan naisen, jota haluttiin, että mä oon, tai oletettiin, että mä oon, niinku antamalla myös ne kasvot, ne sen naisen kasvot, ja siihen liittyy myös tämmöistä perukkia ja kaikkea tällaista. Mutta They say it's an armor to last a lifetime, but I know better. But I let them slumber in the dream. This reality is not mine to break. I'm here only to entertain the thought, the possibility, diversity. Lähtökohtaisesti koen, että silleen niin kuin vaikka, että jos sä et ole sovi jollain tavalla yhteiskuntaan, mikä tahansa se olisi se, miten sä et sovi, niin sit se, että sä julkaiset, tai että se on se niin kuin act of courage, että sä niin kuin tavallaan omalla nimellä puhut vaikeista asioista. Oli se sitten niin kuin perheväkivaltaa tai rasismia tai seksismiä tai ihan mitä vaan, jotain lähtökohtaisesti ikävää niin kun, ja myös hyvääkin toki. En mä tarkoita, että pitää vaan jostain kivusta tehdä, mutta niin mun mielestä se on jo niin kuin poliittinen teko. Ja
koska se niin kuin vaikka mulle avaa just sen, että mistä on saanut itse niin paljon ja miksi on päätynyt julkaisee, että sitten sä niin kuin saat sen tukiverkoston sieltä vaikka kirjoista, että joku on tehnyt just jonkun, päättänyt julkaista vaikka jostain sappulaisista mieltymyksistään 100 vuotta sitten, niin sitten että me voidaan nyt tulkita sitä ja saada tukea sieltä, että ikään kuin semmoinen yhteisöllisyys, että meitä on aina ollut.